että kerrankin tässä kylässä tapahtuu jotain. Onko sä lukenut tän jo? Ja minkä? Tässä lukee jotain, että Valkeakoskella on karannut nyt jostakin mielisairaalasta joku tämmönen äijä, joka ajelee iltasi autolla ja metsästää nuoria naisia. Ja sitten tässä lukee vielä, että silminnäkijöiden mukaan hänellä olisi niin kuin nenän tilalla kärsää. Siis mitä näytä? Joten välttäkää turhaa liikkumista ulkona etenkin ilta-aikaan, kunnes etsinnät saapuvat päätökseensä ja potilas saadaan lukkojen taakse. No just! Siis luulisin, että jos olisi kyseessä joku vaarallinen tyyppi, niin kai siinä nyt olisi kuvaa. No niinpä, mietin nyt. Kuka keksii tommosen jutun kuin kärsämies? Ei kukaan. Lähdetäänkö ulos oikeesti vaikka etsiä sitä kärsämiestä? Ei tässä ole mitään muuta tekemistä. Lähdetään vaan. Täällä on ihan sairaan kylmää. Sanos muuta. Mä en kyllä jaksa kävellä kotiin. En mäkään haluis. Liftataanko? Oikeesti. Tuolta tuli auto just. Mä en oo ikinä kokeillut. Koitetaan. Ei helvetti. No, kerta se ensimmäinenkin. Hitto. Morjes. Mitäs tytöt täällä tähän aikaan tekee? Täällä on vaarallista, ette sitten voi lehtiä. Päästäisikö me kyydillä? Hypäkkää kyytiin vaan. Kiitti ei oikeesti kun otit meidät kyytiin. Hei, tosta seuraavasti sitten oikealle. Sä käyt väärään suuntaan. Onko se En mä tiedä, en mä usko. Ehkä sillä on joku oikoreitti tai jotain. Kato nyt sitä, en toi tekis pahaa kärpäsellekään. Päästä ulos! Vitu hulluja! Siinä nyt sinne peräronttiin, tämä paiskaan sut sinne. Päästä! Älä tee mitään, älä Hei tee tyttö, mitään! rauhoitu, tää on vitsi. Sut on ilotettu uuteen komediaohjelmaan. Piilokiikarit. Niin, sun kaveri ilmoitti sut tähän. Eikö se ollut hyvä vitsi? Mieti, me päästään, tai siis se on etelämatka, kai sä otat mut mukaan. No sit totta kai, koska sä mut ilmoitit tähän. Missä muuten se jätkä meni?